Joo, näettekö mun oman näytön, eikö niin? Nhìn thấy màn hình bên đây Dạ, chia sẻ không? dạ thấy. Joo, Joo. just näin, hyvä. Joo, hyvä. Ja joo, eli meikäläistä on kuitenkin kaksi henkeä, mutta sille ei ole mitään väliä, koska se mikä se henkilö tulee sitten kun tulee, mutta tämä alkaa vasta kello 2. Ja teillä on kuitenkin jos mä puhun liian nopeasti, niin voitte pyytää ihan nätisti, että voiko puhua hitaammin. Tai vai vähän koteliaampi se, että voisitko puhua hitaammin. Joo, eli periaatteessa niin tänään on tarkoituksena, että jutellaan ihan suomeksi. Ei mitään muuta, ei mitään lauseen rakennetta. Saa puhua mistä vaan kun te haluatte puhua. Ja ei siinä mitään väriä. Ja se on tärkeää, että uskallatte puhua. Joo, se on pari henkeä, se on varmaan tulossa lisää, mutta joo, ei se haita. Ja sitten periaatteessa niin mä oon ollut suomeksi jo varmaan yli 20 vuotta. Se on vähän ukkua täällä suomeksi, mutta tosiaan edelleenkin mä puhun vietnamin kieltä ja myös suomea. Ja molemmat kielet, ne mä osaan kautta siitä ihan suhteellisen ok. Tai se mikä kun ihmiset puhuvat mulle se mikä suomen kielellä, kyllä mä ymmärrän mitä se oikein, mitä se yrittää jutella mun kanssa. Mutta täällä suomeksi minä valmistun ylioppilaksi, eli se mikä vietnamiksi se vastaa luokkaa 12. Ja olen valmistunut myös täällä suomeksi niin sanottu, että korkeakoulun, eli yliopiston, ja myös maisterikoulutuksen. Joo, eli ammattina olen ohjelmoija. Ja sitten mä oon liiketoiminta konsultti ja myös tulkki. Tiedätkö mitä se oikein tarkoittaa tulkki? Osaatko sä sanoa? Vikoi? Tiedätkö mitä se tarkoittaa? Tiedätkö mitä se tarkoittaa tulkki? Ei. No, ei tiedä. Joo, okei. Okay. Entäs tuikching? Tiedätkö mitä se oikein tarkoittaa tulkki? En mä tiedä. No okei. Okay. Eli tulkki se on vietnamiksi niin sanottu, että se fingit wing. Joo, eli joo, mä tulkaan vietnamin kielen suomeksi ja päinvastoin. Joo. Ja päinvastoin. Oletteko koskaan kuule siitä päinvastoin sana? Joo, mä kirjoitan tänne teille katsottavaksi. Päinvastoin. Tämän sanan mä käytän suhteellisen paljon. Niin mä toivon, että te ymmärrätte, mitä mä oikein puhua. Eli päinvastoin ihan joko kokonaisena kirjoitettuna tai kirjoitetaan noin. Tiedättekö mitä tämän päinvastoin tarkoittaa? Ei. Joo, ei. Eli kun mä sanoin juuri äsken, minä tulkaan vietnamin kielen suomeksi. Siinä tarkoittaa vietnamiksi là tôi là phiên dịch viên là giống như là phiên dịch tiếng Việt sang tiếng Phần Lan. Ja päinvastoin se tarkoittaa se, että giống cái chiều ngược lại. Joo. Okei, hyvä. No niin, jatketaan. Joo, mutta mä myös opetan suomen kieleen vietnamilaisille, mutta tällä hetkellä mulla ei ole todella paljon aikaa siihen opettamiseen, mutta mä vaan tiedän se, että teillä ei ole paljon mahdollisuuksia kautta suomen kieltä, siksi
meillä on tämä niin kuin päivä. Joo, se mikä niin kuin tämän keskustelussa päivän tarkoitus, että niin kuin jutellaan tosiaan niin kuin suomeksi. Ja yritetään niin kuin harjoitella, niin että kaikilla on se mikä niin kuin mahdollisuuksia niin kuin puhua vuorottelen. Okay? Ja sitten tosiaan etäverkostoja postpajoissa niin kuin haluatte niin kuin lisätä vaikka mua siihen se mikä niin kuin faseelle. Eli fase, kun mä sanoin fase, että se tarkoittaa Facebookia. Jos haluatte niin kuin verkostoa se mikä Facebookin kautta, niin sitten lähettää vain se mikä kaverin pyyntö. Eli kun me sanotaan, niin kun me jutellaan, niin emme kerro se mikä niin kuin Facebookia ja ihan kokonaan vaan niin kuin fase. Niin te pitää niin kuin muistaa siitä se, että kun me jutellaan tai puhua niin kuin suomea, niin se on todella niin kuin tärkeää, että ymmärrää se mikä niin kuin puhekieltä. Kun se mikä niin kuin, kun kirjoitetaan, niin me kirjoitetaan ihan eri tavalla. Kun me puhutaan, niin sitten se on vähän niin kuin eri juttu. Okei? Okay? Joo. Ja kun puhuu, niin puhuu ihan rauhallisesti. Eli onko se mikä niin kuin rauhallinen sana ihan teille tuttua? Ei. Rauhallinen se vaan tarkoittaa se, että khi mà nói thì nói bình tĩnh thôi. Bình tĩnh nói đây. Joo, ei sillä mitään väärin, ei sitä mitään vääriä, ei sitä mitään niin kuin väärin, vaan niin kuin yrittää puhua. Se on tärkeää, että niin kuin harjoitella, koska niin kuin arkisin, niin meillä ei ole niin kuin paljon niin kuin mahdollisuuksia tai mahdollisuuksia, ihan sama juttu. Ja có cái cơ hội mà để mà đúng là nói với những cái người mà giống như là bản địa thì ở trên mạng thì cố gắng nói được nói thôi. Giống như virheet ovat sallittua. Onko tämä niin kuin sallittua sana ihan niin kuin tuttua? Ei okei, okay, joo. Joo, mutta se on niin kuin yksi sana, että mä yleensä, niin kuin, tai varmaan niin te kuulette paljon, niin kuin, kun me puhutaan etätuttua. Onko tämä sana ihan tuttua? Joo. Tuttua tarkoittaa, että quen thuộc. Just näin. Joo, että kun tänään että mun pitää näyttää teille se, että mitä niin kuin sanoja, että mä kautaan ihan niin kuin paljon, kun mä puhua, koska kun mä kautaan niitä niin kuin sanoja, niin myös niin kuin suomalaiset. Tuttua ja päinvastoin ja näin poispäin, joo. Joo. Kaikki saavat puhua, eli meillä se on todella niin kuin pieni niin kuin ryhmä, että se on ihan erittäin niin kuin hyvä mahdollisuus niin kuin puhua. Niin, joo, se mikä sallittua, että se vain tarkoittaa se, että virheet ovat todennäköisesti niin kuin lỗi. Sallittua nghĩa là cho phép, nghĩa là được cho phép làm lỗi, vậy đó. Vậy thôi. Rồi, ok. Thì ở đây thì có cái chương trình ở đây thấy ha, chào mừng rồi khởi động chủ đề Esitely Arki. Arki là biết Arki là gì phải không? Biết Arki là gì không Khôi? Arki là giống như là những cái gì mà sinh hoạt mỗi ngày, mỗi sinh hoạt thì sinh hoạt mỗi ngày đó, thường ngày đó. Và 3 giờ thì Dũng nghỉ chút xíu đi WC hay gì đó, ví dụ vậy, uống nước. Chủ đề 3 thì Dũng là câu bà sa nó dễ phải không? Nó biết phải không? Dễ mà. Câu bà xà là giống như trong mấy cái tiệm siêu thị này đó, vô siêu thị thấy cái gì thôi. Rồi thứ tư là giống như có những cái gì chia sẻ, cố gắng là giống như là mình chia sẻ, mình làm, mình nói 3-4 câu tiếng Phần Lan, nói giống là sai cũng được, đúng cũng được, mà không nhớ từ cũng được, kiểu gì cũng được, miễn sao mà nói thôi, xong rồi hết. Rồi no niin, sitten no niin, täällä on ihan 6 sanaa, tai jos niinku te niinku tiedätte enemmän niin kuin sanoja, joka pystyy niin kuin kuvailemaan, että
minkälaista niin kuin oloa teillä on tällä hetkellä, tai minkälaista niin kuin fiilis teillä on tällä hetkellä, joko iloinen, väsynyt, jännittynyt, rauhallinen, utelias, valmis, niin vai esimerkiksi olen tällä hetkellä todella niin kuin jännittynyt, tai vähän ei ihan jännittynyt, mutta koska mä puhun ihan niin kuin rahallisesti ja näin poispäin, ja olen todella niin kuin iloinen, kun te tulette tänne. Joo, vaikka meillä se on ihan pieni porukka, niin ei se mitään niin kuin haita, että se on vaan niin kuin hyvä asia, että kun teillä on enemmän niin kuin aikaa puhua. Joo, nyt on teidän vuoro. Joo, mikälaista niin fiilis teillä on tällä hetkellä? Aloitetaan vaikka se, mikä niin kuin Ching. Joo. Moikka. Olen Ching. Mä opiskelen sairaanhoitajaksi Siamkista Seinäjoella. Mä olen iloinen tänään, koska mä pääsen tämän tunnin. Ja mä todella valmis nyt. Lisäksi meitä on 3 päällä. Siellä on mun tyttö ja mun mies. Joo. Anh nói vài câu về bản thân bằng tiếng Phật. Nói ilman muuta, joo. Minä olen Huệ. Minä olen 4 Buồn do. Vuota vähän. Iloinen, väsynyt tai valmis tai... Joo, se on ihan kiva se on kiva, että kun tulette, kun pystyy niin kun tulemaan tänne asti just tänään ja näin poispäin. Se on todella niin kuin tärkeä niin kuin harjoitella se mikä suomea ja näin poispäin, koska se on sun niin kuin työn puolesta, se on todella niin kuin tärkeä, että se pystyy kuitenkin niin kuin juttelemaan niin kuin ihmisten kanssa. Tai ainakin se mikä niin kuin senioreiden kanssa. Tiedätkö mikä se oikein tarkoittaa seniori? Seniori se tarkoittaa, jos niin joutuu niin tekemään työtä vaikka se mikä hoivakodissa, niin siellä se on senioreita. Senioreita se tarkoittaa vietnamiksi là của ông của bà lớn tuổi đó. Seniori. Tai vähän niin kuin epäkohtelias on vanhukset. Vanhukset là người lớn, người già lớn tuổi nhưng mà không nên nói vậy, seniori không parempi ilmaisee siitä. No, eli Khoi, minkälaista fiili sulla on tällä hetkellä? Siinä on ihan 6 sanaa, niin voisiko kuvailla niin kuin itseesi, niin minkä fiili sulla on? Bản thân con hả chú? Ê, ta rệt mitään. Không có cần phải giới thiệu bản thân đâu, nói giống như bây giờ giống như khi mà tham gia vào trong cái buổi mà giống như là ngày hôm nay đó thì cảm giác như thế nào? Phyllis là cái tiếng mà chữ đúng của nó là cái tun nề quá. Tại chữ Phyllis, cái chữ Phyllis là cái chữ nói mà thường ngày á, thành ra là bây giờ nói riết chữ thường ngày không có nhớ chữ đúng đó. Tun nề. Tai tunne, joo, mitä tunne sulla on tällä hetkellä ja näin poispäin. Ja mikä fiilis sulla on? Joo. Nó muista nhớ là Dũng Cảm nói nha, sao cũng được, không sao cũng được mà. Dũng là Olen Vasunut, Olen Iloinen. Đó, gia nên đây lên. No là mà lại. Cái chữ mà giống như là thường lại mà nói Olen normally á, giống như là hoặc là tôi giống như tại vì cái chữ tiếng Việt Nam của mình là mình nghe hiểu liền là giống như là bây giờ tôi bình thường không gì hết, phải không? Nhưng mà nhiều khi giống như là bây giờ nói tiếng Anh đi, nói tiếng Anh là giống như là I am normal, nghĩa là giống như là tôi bình thường là không bị khùng á, hiểu không? Không thì cái này thì tại vì khi mà nói tiếng Anh á là I am normal thì đúng không? Có biết cái chữ đó không? Là I am normal là không có được á. Bây giờ giống như là tôi nói bình thường đi, ô lên đi hành ô cổ. Biết chữ ô cổ không? Ô cổ là ok á. Olen ok. No hay, se on parempi niin kuin ilmauksia, kun sanotaan, että olen normaali. Olen normaali, että joo,
olen normaali, en ole niin hulu. Nghĩa là tôi cũng bình thường, tôi không bị khùng đâu đó. Kiểu vậy. Mình khi mình nhiều khi mình nói mình nói đây tiếng Việt Nam mình hiểu ngay là ok là Khôi muốn nói là Khôi bình thường, mình hiểu ngay cái điều đó liền. Nhưng mà khi nói với người Phần Lan người ta hiểu ok. Người ta cũng suy nghĩ mình không biết nói tiếng Phần Lan thôi, không có gì hết. Nhưng mà nếu mà biết nói tiếng Phần Lan rồi thì không nên sử dụng cái đó. Nhớ on ôi hành ố có nhớ. Dạ. Ok. Vậy tiếp tục. Rồi đó, giờ đây cái phần giới thiệu thì nãy là mình giới thiệu qua cái bản thân của mình rồi, thì giống như là Olen Trung, Olen kotoisin Vietnamista ja olen ollut täällä Suomessa yli 20 vuotta. Ja olen täällä teen tällä hetkellä työtä. Ja olen web-kehittäjä, eli siellä tarkoittaa se, että teen nettisivuja ja olen sivutyönä teen myös niin kuin liiketoimintaa kun suutoitiin ja sivutyönä teen myös niin kuin tulokausia. Ja sivutyö se tarkoittaa se, että se työ, joka ei ole niin kuin päivätyötä. Joo, sivutyö là công việc giống như là làm mà giống như sao mà giống là cái buổi mà làm chánh, nghĩa là sivu tiêu. Cái chữ là sivu là giống là nó ra một bên rồi đó, sivu tiêu là giống như là cái công việc mà phụ thôi, vậy thôi. Joo, ele mä tutkaan niin kuin kirjojen lukemista ja mä tutkaan uinnista ja mä tutkaan niin kuin juoksusta. Joo, entäs niin kuin teitä ja missä niinku, mistä olet kotoisin ja mikä on sun nimi? Mikä on sun nimi? Se on todella niinku tärkeä, että sun nimi tai mikä on nimesi. Tai sitten mikä se on sun nimi. Joo. Aloitetaan vaikka ihan esimerkiksi JK ensin. Nyt sulla on mahdollisuus niinku esittelee niinku itseesi. Nói gì con chú? Joo, nói đi. Ja, olen 14-vuotias. Tänään kerron itsestäni kaikille. Olen asunut Ho Chi Minh kaupungissa omakotitalossa Ho Chi Minh kaupungissa. Mun isoveljeni, mun mummoni ja mun äitini kanssa ja olen vietnamalainen ja olen opiskellut suomen kieli on melkein vuosi ja mä tosi tykkään siitä, koska mä en tiedä, mutta mä opiskelen, mun englantitaitoni on huono, mutta kun opiskelen suomen kieli, mä voi opiskella siitä helposti ja voi puhua suomen kieli. Suomen kieli on vähän hyvä. Ja tosi tykkään siitä. Joo, eli minkä takia opiskelet suomea? Joo. Miksi opiskelet suomea? Mä opiskelen suomen kieli, koska toivotaan, että mä voi opiskella ulkomaille Suomessa, jossa on paljon jossa on kaunis järvien, metsien ja paljon puiden kanssa. Joo, se on todella niin kuin hyvä tavoite ja tosiaan, että se mikä niin kuin mä kuulin, kun juuri äsken sä puhuit, niin kyllä sä hallitset kuitenkin ihan perus niin kuin juttua, niin kuin puhe niin kuin kykyssä. Ja se on ihan niin kuin todella tärkeää, että sä harjoittelet niin kuin vielä niin kuin jatkuvasti niin kuin siitä puhumista ja
välillä sun pitää niin kuin miettiä se, että kun tällä hetkellä sun puhumisen niin kuin tahti, sun puhumisen niin kuin nopeus, se on vähän nopea. Se on vähän niin kuin nopea, että sun pitää niin kuin vähän niin kuin hidastaa sen nopeusta. Niin, että sä pystyy kuitenkin tuottamaan niin kuin lisää niin kuin sanoja ihan niin kuin oikein muotoa. Se mikä nopea niin kuin, puhuminen, se on myös niin kuin hyvä. Mutta niin kauan kun sä olit jo hallinnut se mikä niin kuin niin kuin juttua. Mutta se on todella erittäin niin kuin hyvä sä siihen se mikä niin, kuinka monta vuotta jo sä oot opiskellut? Oliko se mikä niin kuin vuosi vai kaksi vuotta? Mä menin vähän ohi siitä osuus. Kuinka monta vuotta jo? Kuinka monta vuotta olet opiskellut niin kuin suomea? Olen opiskellut suomen kieli on melkein vuosi. 5. Melkein vuosi. 6. Melkein vuosi. Vuosi. Melkein vuosi, joo. Eli ei ole vielä niin kuin vuotta, mutta vaan niin kuin melkein vuosi. Okei. Joo, sitten sulla on ihan niin kuin potentiaali siihen suomen kielessä, kun sä sanoit siitä, että osaat niin kuin vähän huono niin kuin englannin kieltä, mutta suomen kieli kyllä sulle vähän niin kuin helpompi. Joo. On sitten tervetuloa siihen. Suomen kieleen niin kuin maailman vaikea, se on vähän niin kuin vaikea, mutta tässä on todella hyvä. Joo, kiitoksia. Ja entäs niin kuin työttingsä, niin varmaan se oli niin kuin kertoi siitä se, että ne opiskelee tällä hetkellä lähihoitajaksi, eikö niin vai? Sairaanhoitaja, ei lähihoitaja. Sairaanhoitaja. Joo, sitten sehän korkeakoulutettu. Eli kuinka monta vuotta vielä niin kuin jäljellä tai niin kuin opiskelua? Olen opiskellut Suomessa 8 kuukautta, mutta olen opiskellut suomea melkein vuosi. Joo, okei. Sitten se on ihan yllättävän niin kuin hyvä te osaatte kuitenkin, että kun muistaakseni, että silloin kun mä olin ensimmäisessä niin kuin vuodessa suomeksi, niin mun suomen kielitaito ei ollut näin hyvä. Kiitos. Joo, okei. Joo, kerro vaan sitten se mikä niin kuin loppu ja että vielä se, että sun nimi on varmaan, mikä on sun nimi, kotoisin? No. Ja missä asut, kerro vaan ihan uudestaan siitä niin kuin kokonaan juttua. Moikka, mun nimi on Ching. Olen kotoisin Vietnamista, Hanoista. Nyt mä asun Seinäjoella Suomessa mun perheen kanssa. Ja mä opiskelen sairaanhoitajaksi Jamkista. Ja vapaa-ajalla mä tykkään leipoa, lukea ja kävellä metsään. Ai, se on ihan kiva, että kun täällä Suomessa se mikä luonto, se on ihan kiva. Luonto on todella kiva. Joo, Suomen luonto on tosi kiva. Joo, mutta onko sinulla suunnittelema jäädä tänne Suomeen, niin kun olet suorittanut koulutuksen? Voitko sanoa uudelleen? Mä en ymmärrä. Joo. Onko sinulla suunnittelema? Suunnittelema se tarkoittaa vietnamiksi, sillä kevät jäädä tänne Suomeen, kun olet suorittanut niin kuin tämän koulutuksen. Joo, totta kai. Joo, okei. Okay. Joo, mä yritän etsiä työtä täällä Seinäjoella, mutta se on vähän vaikea nyt, koska mun suomen kieli ei ole tosi hyvä. Ja koska mä olen ensimmäisen vuoden opiskelija, joten ajattelen, että mä tarvitsen enemmän
harjoittelussa ennen kuin saada työtä. Joo, se onhan todella niin kuin, kiva kuulla, että sinulla on tai sulla on suunnitelma. Suunnitelma tarkoittaa tosiaan, että keuat jäädä tänne Suomeen, kun olet suorittanut tämän, kun mä sanon tämän, se tarkoittaa, että tämä. Koska mä just heitin pari sanaa tuohon esimerkiksi chattiin, niin tämän on tämän. Ja tämän koulutuksen, eli se mikä koulutus, jossa niin osallistui. Ja se mikä juuri äsken niin et ymmärtänyt, mitä niin mä oikein niin kysyin susta, että tämän sana niin vähän sekoili sua. Että tämän on yhtä suuri kuin tämän. Ja se mikä, niin kuten mä sanoin siitä, se, että varmaan te myös niin tiedätte, että puhekieli se on vähän niin kuin eri. Ja vaikka kuinka me yritetään kuitenkin puhua, ja jos niin kuin suomalaiset kysyy jotakin kysymyksiä, niin me ei ymmärrä sitä ollenkaan, koska ne kautta kuitenkin esimerkiksi puhekieltä tai esimerkiksi vähän niin kuin eri muotoja. Niin, mutta se on ihan niin kuin sun niin kuin, tilanteesta. Niin mä suosittelisin sitä se, että yrittää kuitenkin kautta vielä niin kuin, enemmän niin kuin suomea, koska se voi jo niin kuin, tuottamaan niin kuin pitkiä lausetta. Joo, okei. Se on todella niin kuin, tärkeä, koska välillä se, mikä niin kuin vasta niin kuin oppinut niin kuin suomea, niin ne tuntuu vähän niin kuin vaikea tuottamaan noita pitkiä lauseita, vaan lyhyttä lausetta. Mutta sun tilanteesta ja myös niin kuin YK niin kuin tilasta se on vähän niin kuin erikois. Niin olette opiskelleet niin kuin vajaa vuosi. Se tarkoittaa se, että gần 1 năm là suomea. Mutta te pystytte jo ihan tuottamaan niin kuin pitkiä lauseita, kun puhutte. Niin se on niin kuin, se, mikä niin kuin todella niin kuin tärkeä. Ja vaikka jos sulla on mahdollisuus niin kuin päästä siihen työn haastatteluun, tiedätkö mitä se tarkoittaa? Joo, okei. Niin yrittää puhua vielä vähän niin kuin rauhallisemmin. Ja heti se mikä niin kuin ensin niin kuin vaikuttaa ja antaa se mikä työnantajalle se, että osaat kuitenkin suomea. Ja niin osaatkin suomea. Kyllä sä osaat jo suomea, mutta sun pitää niin kuin rakentaa, niin kuin teidän pitää niin kuin rakentaa itsellenne se mikä niin kuin sanavarastoja. Sanavarastoja se on todella niin kuin tärkeä, koska vaikka me yritetään, me osaa kuitenkin suomea, mutta jos puuttuu siitä niin kuin sanavarastoja tarkoittaa se, että jos on se mikä niin kuin laaja sanavarastoja, niin silloin me voidaan niin kuin kautta suomen kieltä ihan niin kuin missä vaan niin kuin muotoissa ja missä vaan niin kuin, millä vaan niin kuin tavalla, että me annetaan, niin kuin, me keskustellaan vaikka ihan suomeksi. Jos se mikä sanavarastoja puutuu, niin että välillä pitää miettiä, että mitä tämän sana on ja näin poispäin. Joo, mutta se on ihan hyvä sempiä teille. Joo, mutta jatketaan vielä siitä eteenpäin. Joo, okei. Nyt se on se mikä niin kuin arki sanavarastoja. Varmaan näitä niin kuin sanoja teille ihan tuttuja edes, niin onko näitä niin kuin mitään niin kuin vierestä niin kuin sanoja? Aamussa puisaan. Mennään töihin, tulla kotiin, se on ihan niin kuin, todella niin kuin helppoa. No minkälaista, eli täällä on minkälaista niin kuin teidän arki on?
Joo, mun arki on se, että yleensä mulla on se, mikä niin kuin päivätyötä. Mä menen töihin, minä menen töihin jo kello niin kuin 7:30 aamulla. Ja työn päätyy tuosta niin kuin kello 16. Ja kello 16 vasta kello 4 iltapäivällä. Joo. Ja sen jälkeen mä lähden kotiin. Lähden kotiin, se tarkoittaa se lähden kotiin. Ja kun mä sanon se, mä käytän todella paljon maa, koska maa on se, mikä lyhennetty minä. Minä en puhu minä, koska maa on puhekieli. Kun me puhutaan, niin sitten me käytetään maa, saa. Hän vasta se, te, me ja näin poispäin. Joo, ja näin poispäin. Se tarkoittaa vân ja vân. Joo, ja sitten ennen töihin menoa mä lähden niin kuin lenkille. Lenkis tarkoittaa juoksu. Joo. Mä juoksen ihan 3 kertaa tai 4 kertaa viikossa. Ja yhteen laskettuna noin 20 kilsa. 20 kilsa tarkoittaa se, että 20 kilometriä. Joo. Ja sitten minä uimahallissa. Joo. Ja osan uida just lähinnä päivänä. Ja mä tulin myös niin kuin Vietnamista. Ja mun alkuperäistä kaupunki oli niin kuin Ho Chi Minh kaupungista. Ja mä tulin niin kuin quận 10. En tarkoita mitä se oikein niin kuin kannetaan niin kuin suomeksi, mutta niin jos niin kuin joku kysyy, että teitä missä niin kuin te asutte niin kuin Ho Chi Minh kaupungissa, niin sano ihan suoraan, että quận 10. Ja miten kun ne kysyy, että mitä se oikein tarkoittaa, niin kerro heille se, että etsisi mikä niin kuin Google-kartasta. Yeah, nhưng mà khi nói thẳng luôn là quận 10 luôn, không cần phải là dịch mấy cái chữ đó. Mấy chữ đó là cái chữ mà giống như là ở bên Việt Nam giống như là có sẵn thôi. Cái chữ đó cũng không có dịch được đâu. No sun arki joo, sitten kun tällä hetkellä olen jo valmistunut siitä niin opiskelusta, niin mulla on enemmän aikaa muihin niin toimintoihin tai mikä niin aktiivisuiteihin. Joo. Ja sitten näin se mikä niin haluan niin jutella teidän kanssa paikassa, mikä harjoittelee teidän kanssa mikä suomea ja näin poispäin. Joo, se on tärkeää, että kun me ollaan kuitenkin vietnamilaisia täällä ja kun täällä on joku, niin kuin joku pystyy niin kuin kommunikoimaan se mikä suomeksi ja myös ja toisella puolella niin kuin osaa myös niin kuin vietnamin kielellä, mä voin kuitenkin opastaa teitä ihan niin kuin oikea tapa niin kuin puhumiseen. Tai periaatteessa niin puhuvan väärin tai oikein ei ihan niin kuin mitään väliä niin kauan kun pystyy niin kuin tuottamaan niin kuin oikein niin kuin puhea tai se mikä oikein niin kuin puhumis niin kuin tapa. Joo, eli nyt se on niin kuin, minkälaista sun arki on teaching, eli joo, mitä sä teet kuitenkin se mikä arjessa? Joo, mun arkeni on nyt rauhallinen. Mä herään aamulla kello 7 tai 8. Jos mulla on tuntia koulussa, mä herään aikaisin kello 7. Sen jälkeen mä käyn vessassa, harjan hampaat ja pesen kasvot. Mä laitan ruoka ennen kuin mennään kouluun.
nyt on kesälomalla, joten mulla ei ole tuntia koulussa, joten aamulla mä olen kotona ja luen kirjaa. Ja sitten sitten mä mennään kaupassa ja ostan ruokaa. Sen jälkeen joskus mä kävelen messassa tuttareni kanssa. Ja illalla mä olen kotona myös, koska mulla ei ole mitään tekemään. Mutta mä vietän paljon aikaa illalla opiskella suomea itselläni. Joo, mä yritän lukea lehtiä tai katson videota YouTubessa suomeksi, jotta mä voin parantaa mun suomen kieli. Mä toivon, että tulevaisuudessa mun arkeni on kiirempi. Joo, kiitos. Ja oli todella niin kuin hienoa niin kuin pystyä tuottamaan niin kuin pitkiä lauseita ja paljon niin kuin asioita ja näin poispäin. Ja joo, eli mä vaan niin kuin kiinnittiin muutama niin kuin huomioita, kun sä puhut, niin kyllä sä puhut niin kuin ihan melkein niin kuin hyvällä tasolla, se mikä niin kuin suomella. Niin kuin, jos niin kuin, kun sä oot niin vasta niin opiskellut niin suomea ihan vajaa vuosi, niin se on mun mielestä se on todella niin kuin hyvä. Mutta siinä mä just niin kuin laitoin niin kuin chatin ikkunaan, niin kun sä yrittää vaikka niin kuin, kertoa siitä menen kauppaan, ja niin yrittää kuitenkin sanoa se joko mä menen tai mä meen. Mä meen, eli se mikä lyhyesti, tai se puhekielenä, että menen. Siinä on se mikä niin kuin kaksee, niin sun pitää niin kuin vähän niin kuin pikästä niin kuin sun ääneen. Men. Ei liian pika. Men. Mä menen. Joo. Ja sitten mä menen. Ja sitten kun se mikä niinku sanotaan me menemme, eli se mikä niinku enemmän kuin se mikä niinku yksi henkilö yleensä se on se mikä ja osoittaa se mikä niinku ensimmäisessä osoittaa kuitenkin meitä, niin sitten me menemme on iltasuri kuin me mennään. Me mennään. Joo. Vaikka tämä niin kuin nautaa vähän sama kuin mennään, let's go, mutta me mennään, kun täällä löytyy vaikka me mennään, se tarkoittaa, että me menemme. Joo. Vaikka se mikä me mennään kauppaan, niin se vaan tarkoittaa, että nyt me menemme kauppaan. Joo. Mutta kiitoksia kuitenkin, se oli todella niin kuin kiva kuulla kuitenkin sun tarina. No niin, entäs niin Hoine, mitä sun arki on? Arkeni on vähän kiireinen, koska meidän täytyy opiskella joka päivä ja mun täytyy opiskella joka päivä ja mun täytyy
koska mä opiskelen paljon kieli, esimerkiksi ranskan, suomen ja englannin kieli. Ja mä opiskelen suomen kieli on kolme tai neljä tai 5 tai 6 tuntia per päivän, koska kesällä mä voin jäädä kotiin ja mun täytyy ei oo mennä kouluun, jota mulla on vapaa-aikaa ja mä voin opiskella suomen ja ranskan kieli. No se näyttää ihan niin kuin erittäin niin kuin kireiseen niin kuin arki sulla on. Ja millä luokalla se on tällä hetkellä? Oli se kun niin, että sä olet kuitenkin 9. luokalla vai? 9. luokalla. Joo, okei. Okay. Joo, eli sä siirryt kuitenkin tämän niin kuin suksulla, tai se mikä elokuussa tai syyskuussa, niin se mikä niin kuin 10 niin kuin luokkaan edes niin? Mä opiskelen lukio Suomessa. Sä opiskelet, tai oletko opiskellut lukiossa vai ei vielä vai? Mä ei opiskele. Vai oletko tulossa? Mä ei opiskellut lukio. Mä ei opiskele lukio. Mutta oletko tulossa tänne Suomeen opiskelemaan niin kuin lukiossa, eikö niin? Nhưng mà trong tháng 8 tháng 9 tới là em chuẩn bị tới Phần Lan để học đúng không? Không, ensi vuosi. Ensin vuosi joo. Joo, ensin vuosi joo. Okei, se kuulostaa ihan niin kuin joo, hienoa, että kun olet niin kuin tulossa tänne Suomeen opiskelemaan ja kyllä mä vähän niin kuin epäilen sitä se, että 3 vuoden päästä niin se mikä JK niin kuin kielitaito se on varmaan hieman niin kuin kehittyneempi tai se on parempi kuin Twitching, kun hän opiskelee lukiossa. Hän pitää niin kuin lukea paljon niin kuin materiaaleja, hän lukee paljon niin kuin kirjoja niin, ja ihan eri niin kuin aiheista ja näin poispäin. Niin se niin kuin hänen kielitaito niin kuin kehittyy ihan nopeasti niin kuin sen suhteen, koska itse oli kuitenkin aikuislukiossa. Mä opiskelin niin kuin suomeksi niin kuin, lukiossa ja kokonaan mun opiskelu oli kuitenkin suomeksi. Siksi mä puhun ihan ok, ihan niin kuin hyvä niin kuin suomen kieli. Joo. Ja joo, se on ihan niin kuin, jos niin kuin, päivässä niin kuin, opiskelee 3 tai 4 tuntia tai 6 tuntia niin kuin suomen kieli päivä, niin se on todella niin kuin, hyvä aikaa ja se on myös niin kuin, raskatkin. Ja joo, kyllä, jos haluaa niin kuin, panostaa ihan kunnolla siihen, mikä niin kuin, opiskelu lukiossa, niin sun pitää niin kuin, oppia. Sun pakko on niin kuin, oppia niin kuin, suomea, koska mä tiedän sitä se, että kuinka se mikä kurjaa, jos niin kuin, ei osaa siitä niin kuin, suomen kieltä ja opiskelee niin kuin, lukiossa, koska sun pitää niin kuin, lukea suomeksi. Ja jos niin kuin, suomen kieli ei kunnolla niin kuin, osata, niin silloin se mikä niin kuin, pelkästään niin kuin, matematiikkaa sinä osaat, ei mitään muuta. Nếu mà khi mà học tiếng học mà trong chương trình học cấp 3 đó bên Phần Lan đó, nếu mà giống là tiếng Phần Lan mà không được giỏi á, là chỉ học toán thôi. Tại vì toán thì nhiều khi toán mà giống nó để chữ vô trọng nữa là còn nó còn khó hơn nữa. Mà toán mà giống như thường lệ mấy em qua đây là mấy học toán giỏi tại mấy môn khác cái chữ không à. Toán với tiếng Anh. Thì bây giờ cố gắng
là ngoài cái học cái tiếng jo eli paisi siitä se mikä niin kuin suomen kielen oppiminen ne sun pitää lukea niin kuin suomen kielellä kirjoja. Koska pelkästään se mikä suomen kielen niin oppiminen ei riitä siihen se mikä lukion oppimiseen. Mä veikkaan. Mä niin kuin ihan varmasti siitä. Ymmärrätkö mitä mä tarkoitan. Nên học thêm đọc thêm sách tiếng Phần Lan nữa. Sách gì cũng đọc, sách gì cũng được đó, miễn là sau là sách tiếng Phần Lan là ok rồi. Cứ đọc, hiểu không hiểu kệ nó, đọc thôi. Tại vì cái gì không đọc, thứ nhất là để cho cái lưỡi mình dẻo trước đã, thứ hai mình biết cái mặt chữ đã, còn mình hiểu không là vấn đề. Còn tại vì á là nếu mà không có đọc sách đó mà chỉ là học giống như là ngữ pháp mà ở ngoài trường mà dạy không á, không đủ, không cách nào đủ á. Tại vì thấy là giống như là nếu mà thôi mà thấy chú bên đây mà chú nói tiếng Phần Lan á là thầy cô giáo bên đây nói còn hơn chú nữa. Chú nói chậm rồi đó, chứ chú mà nói nhanh nữa là chỉ có giống như là nghe giống như 1-2 chữ thôi, chứ không có nghe được hết cái chữ mà chú nói nữa. Kỹ xíu. Tại vì chú hiểu là giống như là cái người Phần Lan sẽ nói chuyện nhanh hơn, cái tốc độ sẽ nhanh hơn chú nhiều. Kỹ xíu. Học nhưng mà học những cái cơ bản trước là ổn, nhưng mà muốn mà giỏi hơn để mà học Lukio để mà giống như mình thông tục lại đó, ai già tắc sẽ đó. Ai già tắc sẽ đó, nên pitää vähän niin kuin painostaa siihen suomen kielen niin kuin oppimiseen. Joo, kiitoksia. Se oli mielenkiintoista. Joo, mä just niin kuin laitoin teille se mikä niin kuin chattiin, että yksi niin kuin pari sana, joka mä käytän todella paljon silloin kun mä puhun, että exne, se vaan niin kuin eikö niin, se on ihan niin kuin oikein sana, että eikö niin, mutta kun puhuu niin mä yleensä käytän exne, se tarkoittaa vaan se mikä vietnamiksi, että phải không, hiểu nói phải không vậy. Mình nói chuyện giống như bình thường mình đó là phải không, đúng vậy không vậy á, exnin phải nói vậy phải không, giống là mình jo tärkein, että mình yrittää kuitenkin varmistaa se mikä niin kuin, mitä mä just puhuin juuri äsken, että yritetään kuitenkin vaihtaa joko tää niin kuin asia joko oikein vai ei, niin exnin. No, te voitte vaikka ihan käyttää siitä jos yrittää niin kuin varmistaa se mikä asia, että exnin, niin se on ihan hyvä niin kuin ilmaus. No me mennään ihan niin kuin nopeasti kuitenkin tämän juttuun, mutta esimerkiksi miten niin kuin, jos niin kuin kauppaassa, niin jos menette vaikka ostamaan niin kuin jotakin niin kuin tuotteita niin kuin kauppoista, niin millä niin kuin kysymyksillä niin kuin kysytään, niin täällä se on ihan muutama, niin, mutta tämä on varmaan teille ihan perusjuttua. Mutta jos anteeksi, missä on tämän tuote niin, ja näin poispäin, ja etsin tämä tuote ja etsin joku niin kuin kynä, niin missä on se kynä ja paljonko tämä maksaa, niin, ja onko tämä niin kuin tarjouksessa, niin onko näitä niin kuin lauseita teille ihan tuttua? Ja ainakin se mikä niin kuin JK, niin mä varmaan, että hänellä ei ole mitään niin kuin täällä niin kuin tuttua, koska niin hän vaan niin kuin opiskelee ja hän ei käy kuitenkin kauppoissa niin kuin siellä Vietnamissa. Asutko sä siellä Vietnamissa, eikö niin? Hoi. Asutko Vietnamissa? Eikö niin? Asun Vietnamissa. Joo, okei. Okay. Ja mutta Ho Chi Minh kaupungissa Vietnamissa. Joo, se on ihan kiva. Joo, mutta miten me harjoitellaan kuitenkin tämän juttua, niin se on vähän. No kerro sitten ketään niin se, että kun mä menen kauppaan, tai sitten kun mä käyn kaupassa, se on parempi niin kuin ilmaisee, että kun mennään kauppaan. Joo, kun mä menen kauppaan, niin mä menen ihan autolla. Joo, siellä se on paljon niin kuin tavaroita.
Ja yleensä kun Suomessa ne ostetaan jotakin tuotetta, ne pitää maksaa ensin. Joo, ihan sama kuin Vietnamissa, niin nyt mä vaan niin kuin no ihan sama kuin Vietnamissa ja kaikki tuotteet pitää niin kuin maksaa ihan etukäteen. Ja täällä Suomessa se on myös niin kuin itsepalvelukassa. Ne itsepalvelukassa se tarkoittaa se, että ne kasuja, joissa voi niin kuin maksaa ihan itsenäisesti ilman mitään. Niin on kuitenkin se mikä niin kuin valvontaa, mutta voidaan maksaa ihan niin kuin omalla niin kuin toiminnoilla. Ja jos mikä niin kuin tavaroita tai kauppakasi ja kuitenkin maksamatta, niin vartija tulee ihan heti paikalle. Joo. Ja mä asun täällä niin kuin etelän Suomessa ja mä asun niin kuin Riihimäellä ja tämän kaupunki se on vähän niin kuin Helsingistä 60 kilometriä. Ja se mikä niin kuin ajoilla kestää noin 45 niin kuin minuuttia. Joo, täällä se on pieni kaupunki, mutta täällä se on paljon niin kuin kauppoja ja luonto se on ihan hyvä. Mutta se mikä täällä, niin kuin, tässä kaupungissa ei ole järviä. Se mikä niin kuin ihan minuksia, koska Suomessa on ihan niin kuin, tuhansia niin kuin järviä ja näin poispäin, mutta mun kaupungissa ei ole järviä. Joo. Mitä muuta? No entäs niin kuin, teidän kaupunki, niin kuin Ho Chi Minh City kaupungissa, niin kyllä mä itse asun siellä, mutta mä haluan kuitenkin, että sä itse kertoo, että onko siellä paljon kauppoja ja menettekö kauppaan ihan niin kuin joka päivä. No, se voi niin kuin kertoa vaikka viikkoin, että tai sitten se voi kertoa ihan mitä muutakin, että jos haluaa. Thì bây giờ giống như là ở trên thành phố của em thì có giống như là nhiều cái cửa hàng khác nhau, thì em có đi chợ siêu thị giống mỗi ngày hay không? Hay là em có thể là giống như nói tất cả những cái thứ khác mà liên quan thành phố của em mà em cảm thấy là em muốn nói bằng tiếng Phần Lan vậy đi. Yo olen usein menen supermarketin mun äitini kanssa, koska mä inhoan kotiin jäädämistä ja pidän ulos kävelemisestä mä olen usein mennyt torille mun mummoni kanssa ja mun kaupungissani on paljon eri kauppa ja paljon eri kauppa ja kaunis korkean talojen puiden ja paljon talojen kanssa, mutta mun kaupungissani ei ole on paljon roskia ja Joo, eli joo, kiitos siitä ja joo, eli sä osaa kuitenkin todella niin kuin lajia, niin kuin, sulla on myös lajia niin kuin sanavastoja ja muun muassa siitä se, mikä inhottaa ja pitää ja kyllä sä osaa niin kuin käyttää niitä ihan oikein. Joo, ja sä ihoaa kuitenkin se, mikä niin kuin kotiin jäämistä niin kuin yksin ja sä pidät kuitenkin se, mikä kävelystä niin kuin ulos ja joo. Ja siinä mä just heitin se, mikä niin kuin chatiin, että pilvenpiirtäjä auttaa niin kuin sanasta jotenkin ihan tuttua.
tarkistaa se vaikka se mikä niin kuin chatin pilvenpiirtäjä. Ei tuttu. Joo, pilvenpiirtäjä se tarkoittaa se, että noita niin kuin korkeita niin kuin tauluja. Se mikä niin kuin sä juuri äsken niin kuin tarkoittaa. Pilvenpiirtäjä se tarkoittaa, että todella niin kuin korkea niin kuin asunto ja todella niin kuin korkea se mikä niin kuin se rakennus. Joo, rakennus. Se sanotaan vaikka se mikä pilvenpiirtäjä. Pilvenpiirtäjä on se mikä niinku yhdyssana. Joko se mikä niinku onko se mikä yhdyssana teille ihan tuttu niinku ilmaus. Yhdyssana se tarkoittaa se että kaksi niinku sanaa, joilla on se mikä niinku jotakin tarkoitusta ja ne yhdistää kuitenkin yhdeksi sanaksi. Joo. Pilvenpiirtäjä se on se mikä niinku yhdistelmä pilvi plus piirtä. No, tiedättekö sitä mitä se oikein tarkoittaa pilvi ja piirtä? Pilvi tarkoittaa vietnamiksi, se on mày. Còn piirtää se on tarkoittaa se mikä vietnamiksi se on vẽ. Nghĩa là giống như là pilven piirtäjä se on se mikä niin có vẽ đám mây trên bầu trời, giống như là cái tòa nhà mà cao nó chọc trời là vẽ đám mây trên bầu trời đấy. Hiểu không? Khi mà nói giống như là sau này mà giống như có gặp người giống như tại vì có phỏng vấn chưa? Phỏng vấn để mà qua học chưa? Con năm sau con mới đi nên là chưa phỏng vấn. Là con mới ok. con mới Chừng nào ok, chừng nào mà con phỏng vấn á mà con muốn nói mà korkea mà giống như ra Kenosha korkea mà giống như ta bây giờ đó, con chỉ cần nói piirtäjä thôi, giống như là kaupungissa niin on paljon niin kuin pilvenpiirtäjä, cái người phỏng vấn. Ok, suy nghĩ con khác liền. Dạ, cảm ơn. Dạ, ok. Joo, kiitos siitä niin kuin kertomuksesta ja se oli kuitenkin mielenkiintoista. No entäs niin kuin drifting, niin tässä mikä Seinäjoella, minkälaista se mikä kaupunki siellä on se? Oletteko viihtyneet siellä se mikä kaupungissa? Sun mikki se on ihan niin kuin se on muttela. Joo. Seinäjoki on pieni kaupunki. Mutta Seinäjoella on paljon kaupoja. Meillä on K-kaupoja, S-kaupoja, Topmani ja myös Keskustori. Ja Seinäjoella on Idea Park myös. Se on tosi iso keskuskauppa. Kauppakeskus tai keskuskauppa, en mä tiedä. Mutta Seinäjoki on myös rauhallinen kaupunki. Siinä on paljon metsää, mutta Seinäjoella ei ole merta. Meillä ei ole merta, mutta paljon metsää. Se on, ajattelen, että se on, mä en tiedä miten sanotaan suomeksi tai tienlöi. Mä en tiedä. No se on mun mielestä, että se on niin kätevä ja näin poispäin. Kätevä se on niin, tarkoittaa just se, mikä niin kuin tienlöi. Kätevä. Kätevä, joo. No, kätevä. Mä voin kävellä johonkin Seinäjoella helposti. Ja
Seinäjoella ei ole paljon busseja, joten, joten mä usein pyöräilen. No niin, sitten se niin kuin pyöräily, kyllä se on ihan ystävällinen luonnolle. Joo. Ja tosiaan, että mä mietin siitä se, että kun sä oot, kuinka monta vuotta, niin eli sä tulit kuitenkin tänne Suomeen jo niin kuin, vuoden vai niin kuin vuosi vai jäis niin? Joo, 8 kuukautta. 8 kuukautta. 8 kuukautta. Joo. Miten se mahdollista, että sä puhut niin näin paljon niin kuin hyvin Suomea ja 8. Eli olit niin kuin opiskellut kuitenkin Suomea niin kuin ennenkin, ennen tänne tuloa? Mä opiskelin suomea vähän ennen kuin muutin Suomeen, mutta mun mielestäni mä olen opiskellut paljon suomessa. Joo. Koska Suomessa on paljon, mä voin puhua muiden kanssa, joten se on parempi. Joo, se on todella niin kuin tärkeää, että niin kuin jaksat niin kuin opiskella niin kuin suomea itsenäisesti tai esimerkiksi koulussa ja näin poispäin. Joo. Ota hetki, mä heitän teille se muutama niin kuin hyvä niin kuin sanavastoja. Tämä on ihan niin kuin Idu saa sanoa. Jatkossakin, että siinä saa lukea 3 niin kuin sanaa Suomen muuttoa, tai esimerkiksi koulun menoa tai töihin menoa. Se on vain tarkoittaa se, että vaikka niin kuin esimerkiksi jos niin kuin halutaan niin kuin kertoa siitä Suomen muuttoa, ennen Suomen muuttoa opiskelin todella niin kuin vähän niin kuin suomea. Niin ei tarvitse ennen kuin minä tulin tänne, ihan mikä vaan, että te haluatte niin kuin puhua niin kuin suomea niin kauan kuin se mikä niin kuin se tulee ihan oikein niin kuin muoto, mutta värimuoto niin ei sille mitään väliä, mutta niin kauan kuin se mikä niin kuin kuulijat ymmärrätään, mitä te puhutte. Mutta Suomeen muuttua, koulun menoa tarkoittaa, että liha tai sitten töihin menoa, se on dilam. Eli näitä on se, mikä niin kuin Idu saa sanoa. Niin kannattaa hyödyntää siitä ja sitten kun puhutaan, kun puhutaan puhekieli, me käytetään paljon sitä niin kuin dan. Mä tarkoitan näitä dan. Tai sitten se mikä haluaa se muuttaa tänne, se muuttaa vaikka tänne, se mikä niin kuin halutaan, niin varmaan niin kuin huomaatte, että mä puhun vähän niin kuin eri tavalla kun te puhutte. Mä käytän paljon noita niin kuin halutaan, käydään, mennään ja näin poispäin. Ja koska se on puhekieli, koska me käytetään niin kuin näitä juttuja niin kuin, kun me puhutaan. Joo. Mä käytän niitä paljon harjoittelussa. Joo, just näin. Ja mä mietin sitä se, että kun sä oot ollut täällä Suomessa niin vähän aikaa, niin varmaan ensin vuonna niin sun kielitaito kehittyy, niin kun sä on ollut täällä Suomessa niin riittävän pitkään, niin sun kannattaa hankkia siitä niin IUKI, niin keskitaso niin suomen kieli. En mä tiedä, miten sun niin kirjoitus tai miten sä niin pystyy ratkaisemaan noita lauseiden niin rakennetta. Onko se ihan niin sun puolesta ihan niin helppoa? Eli noita niin lauserakenteet, muun muassa siitä niin saa, sta ja näin poispäin, niin onko niitä sulle niin kuin helppo? Vậy bên ngữ pháp này nè, dễ không? Ei tosi vaikea.
mutta joo. Joo, koska jos on sulla on niin myös eikä se sulla on myös se mikä osaamista tai kykyä oppia uusia kieliä näin ihan nopeasti, niin sun pitää hyödyntää siitä, koska B1 kielitaso se on nimenomaan sitä keskitaso, joka vaatii joko Suomen kansallisuus saamiseen tai hakemiseen tai se mikä töihin hakemiseen. Ja jos sulla on sellaisia tutkintoja, niin se vaan todistaa, että sinä osaat tämän kielen. Ja se helpottaa kuitenkin työnantajaa, että joo, tämän tyyppi on se, mikä tämän tutkintojen. Ja se voi esittää vaikka työnantajalle se IUG-tutkinto. Niin se mikä IUG-tutkinto, se ei ole niin vaikea, mutta kun mä itse surittanut siitä 10 vuotta sitten, niin se on periaatteessa, että se vaan sun pystyy, kun sä kuulet se, mikä ihmiset puhuu, niin, tai sä ymmärrät, mitä ihmiset puhuvat, niin se on ihan hyvä lähtemään surittamaan siitä tutkintoa. Joo, mutta se oli... Joo, mulla on suunnitelmaan ottaa YKI-testi tänä vuonna. Joo, sitten se on hyvä suunnitelma ja vähän kuuntelemaan enemmän radioille ja tai se mikä uutisiin suomen kielellä, niin se on ihan hyvä. Että kun siellä sun pitää ymmärtäminen myös puhe suomen kielellä. Se on se mikä yksi osuus siihen. Joo, mutta no varmaan me ollaan kuitenkin 3 henkeä etää, se mikä me käydään kuitenkin ihan nopeasti näitä juttua. Mitä opitte tänään? Oliko tänään keskustelussa? Mitä uusia juttua jostain olette opiskelleet? Niin aloitetaan vaikka Twitching, niin oletko oppinut jotakin uutta just tänään? Tänään mä uskallan puhua ja mun mielestäni se on parempi, kun mä olen rauhallinen, koska arjessa kun puhun muiden kanssa, mä jännittää mua, joten se on vaikeampi ymmärtää. Mutta tänään mä uskallan puhua ja mä osaan ymmärrän paremmin, joten tunnen hyvältä nyt. Kiitos. Joo, siellä ei just näin, koska se on kaikkien tärkein, että meidän pitää uskalla puhua suomea ihan missä vaan tilanteissa, ei vaan pelkästään sessiossa ja näin poispäin. Koska me käytetään kuitenkin suomen kieltä arjessa. Se on vähän kuusetus, eli kuusetus on todella paha sana, mutta älä oppia siitä. Kuusetus on, en tiedä mitä se tarkoittaa englanniksi jotenkin. Mä näytän teille myös kirosana. Joo. Hetkinen. Joo, kuusetus se tarkoittaa vain kakkaa. No, mutta älä oppi siitä, mutta kuusetus on vain kakkaa. Joo, se on vähän huono siitä se, että kun suomalaiset ovat vähän ujoa, kun ne vähän vaikea lähestyttää, mutta ne ovat kuitenkin todella ystävällisiä ja heti kun ne huomataan, että meidän suomen kielitaito ei ole niin hyvä, niin joko ne puhuu vaikka hieman hitaammin tai ne vaihdetaan kuitenkin juttelemista kieli englanniksi. Se on vähän huono. Joo, mutta
mutta jos niin kuin haluatte pitää sellaisia niin kuin tapa niin kuin tämän päivän, niin mä yritän kuitenkin välillä heitä se mikä niin kuin sekkituntia, eli sekkaustuntia, että mä vähän niin kuin sekkaan teidän niin kuin kielitaitoa ja antaa teidän niin kuin kielitaitoa tai anna teidän niin kuin kielen niin osaamiseen vähän niin kuin palautetta. Ja niin, että te voitte niin kuin kautta niitä ihan oikein. Mutta entäs niin kuin Hoini, oletko oppinut jotakin uutta tänään? Tänään mä vain opiskelen vähän sanoja. Vähän uutta sanoja. No onko tämä niinku, onko mun puhumis niinku tapa vähän niinku, kuka opettaa sulle sitten, onko se niinku suomalaiset vai vietnamilaiset opettajat? Vietnamilaiset, suomalaiset. Eli molemmat? Joo. Joo, okei. Okay. Joo, se on ihan kiva näin, että siellä se mikä niin kuin Vietnamissa niin, on jossakin paikka, että opetellaan kuitenkin suomea. Joo, koska se me käytetään kuitenkin niin, todella niin kuin vähän, tai se mikä niin kuin suomi ei ole niin tunnettu, en mä tiedä jos se on tunnettu Vietnamissa, mutta jos niin opiskelet niin suomea, niin se vain tarkoittaa, että sä oot tänne tulossa niin opiskelemaan ja näin poispäin. Joo, mutta se on ihan kiva, että kun sä oot päässyt tänne asti. Joo, kyllä mun mielestä, että sä osaat kuitenkin todella hyvää niin kuin perustasona se, mikä niin kuin suomen kieltä ja uskalla kuitenkin puhua ja sulla on kuitenkin potentiaalia ja oot tulossa tänne niin kuin, opiskelemaan ensin vuonna mutta se mikä niin kuin mä voisin antaa sulle vinkkiä, että kirjoja pitää niin kuin lukea. Ja niin paljon kuin mahdollista koska jos sä oot tullut tänne niin kuin opiskelemaan niin kuin lukiossa, niin kyllä sä huomaa heti, että täällä niin kuin suomeksi puhutaan todella niin kuin eri tavalla kuin siellä, mitä niin kuin Vietnamissa niin kuin opetetaan ja näin poispäin. Joo, mutta täällä niin kuin, me puhutaan kuitenkin niin kuin normaalissa niin kuin tarissa ja todella nopea ja koulussa niin sulla on paljon niin kuin, paljon niin kuin tekemistä ennen kuin sä pääset niin kuin, muiden kavereiden niin kuin saman tahtiin. Joo, mutta joo kyllä näin kyllä puhutaan ihan joka puolelta, mutta se onhan vaan niin kuin kaikkea tärkein, että uskallat kautta sinne tämän kieltä ja oot tulossa tänne ja opiskelemaan ja tulen toimeen se mikä niin kuin muiden kanssa, niin se onhan niin kuin todella niin kuin rukea niin kuin päätös. Ja kyllä mä annan kuitenkin teille se mikä täysin niin kuin mun tukia siihen. Joo, mutta se katsotaan vielä niin ostaa. Niin joo, ok. Joo, ei. Joo, ok, nhưng mà cứ đi học xem đi học Phần Lan thì giống như chương trình đã đăng ký học luôn hay sao, có học cái trường học cấp 3 đó, chùa Khôi á. Dạ. Đăng ký học luôn rồi hay sao? Hay là chưa biết? Mà con năm sau không ấy, đi. Con năm sau đồng sau cái đi phải không? Dạ. Rồi, có người quen gì bên Phần Lan không? Dạ không. Ok. Nhưng mà có biết là giống như là cái trường ở đâu không? Dạ mẹ con đang ý là bên trung tâm con thì có định hướng cho con đi trường Vua Linh Cà, nhưng mà mẹ con đang tính kiếm một cái trường nào đó mà nó gần khu vực Buri, với lại là nó ít người Việt Nam học để mà con có thể vận dụng tiếng Phần nhiều nhất. Pori nhiều người Việt chắc. Nhưng mà không sao đâu, tại vì cũng tốt nhất có cái suy nghĩ cái ý kiến của mẹ con thôi, còn chú thì thấy là con nên tìm giống như là cái trường nào mà có 1-2 bạn người Việt Nam á,
để cho con cảm thấy là ở trong cảm thấy là con không bị cô đơn đó, chứ không phải đơn giản là giống như là qua rồi tại vì con còn nhỏ, con chưa có cái suy nghĩ con chưa có chín chắn á, con sẽ cảm thấy là cô đơn á nếu mà xung quanh của con là chỉ là người bạn Phần Lan không đó. Thì cái đó là cái suy nghĩ của chú thôi, thì cái kinh nghiệm của chú gặp rất là nhiều. Chú là phiên dịch viên thì chú có nhiều trường hợp mà cũng giống học chứ ở trường Lukio cũng gặp cái khó khăn trong cái việc mà giống làm quen cuộc sống. Thì cái đó con có thể là nói mẹ con là vậy. Còn giống còn Tiết Trinh học ở trên cái chương trình học San Hội Tà đó, giống ủa chồng là anh thì có anh đi qua phòng lao động chưa? Qua rồi. Anh con Nhưng mà tức là mình sang đây là học vẫn đang học hội nhập, học cái khóa mà phần mới học được gần 2 tháng à. Anh không chừng là thôi, nếu mà anh đi qua văn phòng lao động không chừng là em có phiên dịch cho anh rồi, không chừng đó, không biết. không biết tên đâu. Là là một cô bé khác dịch. Vậy cũng được, thì ai dịch được, mà quan trọng là giống như là tham gia cái chương trình hội nhập đã được rồi là ổn rồi. Thì nhưng mà vô sống 8 tháng thì gia đình anh chị có ba bé, 2 bé không, hai ba bé? Một ạ. Em chỉ có một bạn thôi ạ. Đâu cái tiếng Phần Lan của Tiết Trinh là được á. Tắt cái phần ấy thôi, khoan tắt cái phần ấy thôi, tắt cái thu gam thôi rồi. Ok rồi, cái tiếng Phần Lan của Tiết Trinh là được tốt, ổn á. Cứ thi coi bằng Yuki rồi thi được không, tại có cái bằng đó là cái bảo chứng mà tốt nhất là để mình xin việc làm á. Đúng rồi ạ, tại vì khi mà em đi xin việc thì người ta cũng nói là chừng nào em có bằng Yuki nộp vào thì người ta sẽ dễ nhận em hơn trong cái trường hợp hiện tại. Tại vì nếu bây giờ kể cả là người ta có thấy em nói được nhưng mà bằng cấp chưa có, với cả em sinh viên năm nhất, nên là hiện tại trong thời điểm hiện tại hơi khó để người ta nhận mình. Nhưng mà thi tốt nhất là thi được số 3 hết nha. Giờ thi lựa đúng là cái Keski Taso Yuki là được số 3 hết, tất cả là số 3 hết, nghe nói viết rồi này nọ hết là số 3 hết, là ổn. Còn số 2 cũng không được, nên là số 3, tại vì số 3 nó cái này ảnh hưởng đến cái việc mà giống như mình xin quốc tịch sau này luôn á. Tại xin quốc tịch là nó cũng đòi hỏi cái bằng mà giống là Yuki, mà giống là phải Taso, mà giống Keski Taso, mà tất cả là số 3 hết. Thì nó có cái bằng này nó cũng ổn. Thì nói chung mỗi người mỗi hoàn cảnh, nhưng mà ai học tiếng Phần Lan thì cũng có nhiều bạn dạy tiếng Phần Lan. Anh nên biết ở đây có nhiều bạn dạy tiếng Phần Lan, nhưng mà dạy thì dạy nhưng mà nói không được. Dạy thôi, dạy biết tiếng ngữ pháp này thôi, nhưng mà mấy bạn thì giống như tại vì chắc mới qua này nọ thì muốn kiếm việc làm thêm thì để mà giống như là dạy kiếm thêm này thôi, nhưng mà dạy thì không có, chưa có nói tiếng Phần Lan là rõ lắm. Dạy thì mấy bạn có dạy cấu trúc ngữ pháp thì đã ổn, nhưng mà nói thì người Phần Lan mấy bạn nói còn không hiểu. Đúng rồi. Thì nhưng mà cái nghe thấy được bữa nay là có hai bạn tới, là bạn Khôi cũng nói tiếng Phần Lan cũng ổn đó, mới học có gần năm thôi mà cũng tiếng Phần Lan cũng nhiều, nhưng mà chưa đủ, anh nói chú nói hẳn luôn, chưa đủ để học cái Lukio. Nhưng mà qua học Lukio rồi đó, qua là khoảng chừng 3-4 tháng đầu tiên nó hơi khó khăn chút xíu, nhưng mà sau đó là nó sẽ ổn. Tại vì không chừng là bạn Khôi là tiếng Phần Lan khoảng chừng lần năm nữa gặp lại thì bạn Khôi tiếng Phần Lan giỏi giỏi hơn chị Tuyết Trinh. Giỏi hơn, tại vì nó chắc chắn là vậy, tại vì nó học ở trong cái trường Lukio là nó học suốt, anh học cái tiếng Phần Lan suốt luôn á. Anh nói hồi đó anh đi học cái trường mà trường bổ túc mà cấp 3 bên trường cũng luôn Lukio luôn đó. Thì là đọc tiếng Phần Lan phải làm, thí dụ như là hồi xưa Dũng đi học là Lukio bên Phần Lan đi, mấy bạn Phần Lan chỉ cố gắng 1 thôi, con phải cố gắng 10. Chứ không phải là giống như là con giống như là qua đây con hãy học tiếng Lukio, con không phải cố gắng nhiều hơn mấy bạn. Chỉ có mấy cái môn mà giống như là không có sử dụng tiếng Phần Lan, giống như môn toán hoặc là môn tiếng Anh á, thì nó còn đỡ xíu. Còn những cái môn mà môn xã hội hay môn địa lý hay sinh học ấy á, con đọc một lần á, con phải đọc, người ta đọc một lần là xong rồi, con đọc một lần con phải đọc 5 lần đến 10 lần. Bây giờ cố gắng lên, cái chú trải qua mấy cái trường hợp đó hết rồi. Nhưng mà giống như mấy bạn trẻ thì cũng vậy nè,
bây giờ nói cái bạn trẻ thì tại vì chú học suốt chú bây giờ muốn học xong cái chương trình thạc sĩ đó, thì chú bây giờ chú chỉ cần nhìn sơ qua thôi, chú cũng biết là cái nói về cái vấn đề gì rồi, tại vì mình cũng đọc cái sách suốt, mình đọc chữ suốt thì mình nhìn nó hiểu thôi, chứ không phải là học mấy bạn học nhanh hay học chậm đâu, mà quan trọng là mình có học suốt hay không thôi. Cũng nhiều anh chị em giống như là qua bên Phần Lan, tại vì cũng 30-40 rồi đó, thì cũng có cái giống là tư tưởng là mấy bạn nhỏ hơn học nhanh hơn, không phải vậy, mà tại vì giống như là mấy bạn nhỏ học suốt, còn giống như anh chị qua đây thì giống như nhiều khi anh chị tốt nghiệp đại học là 20 mấy anh tốt nghiệp đại học hết rồi, xong rồi đi ra làm thì đâu đụng cái sách nữa, mà đụng cái cuốn sách này mà cái là giống như là ngáp liền luôn tại chỗ. Cái đó cái tâm lý thôi, còn nếu mà giống như là cái kiểu mà vô học mà thường xuyên giống như đọc mỗi ngày thì nó cái đầu óc này nó bắt đầu nó vận dụng lại cái não bộ của mình đó, thì mình đọc phát hiểu có thể là giống như là mấy bạn giống như trẻ thì nhạy bén về công nghệ thông tin hơn thì có gì dụng đó, nhưng mà nếu mà giống như lập trình như chú là không có gì mà khó, chỉ có giống như chỉ có là những cái ra thì giống như là học chút xíu biết thôi, còn bây giờ là giống mấy cái trí tuệ nhân tạo thì nó cũng có giúp đỡ được một phần thôi, nhưng mà nó không giúp đỡ được mình cái phần nói nha, nhưng mà nó giúp đỡ cho mình cải thiện cái phần mà giống ngữ pháp thôi, giống như ok giống như là cho mình bài tập làm hay giải thích cho mình một cái vấn đề ABC này, còn cái phần mà cái dần mà nói á, cái phần mà nói là bắt buộc là mình phải giống như mở cái miệng ra để mình nói, không có cái trí tuệ nhân tạo nào mà giúp mình được á. Thì những cái ý kiến mình, còn giống như là cái thuyết trình là ở cái trường hợp thấy lạ quá ha, học mấy tháng 8-9 tháng mà tiếng Phần Lan giỏi quá, tiếng Phần Lan vậy là giỏi hơn các anh chị mà mới qua nhiều, nhưng mà cần phải đi thực tập. Em phải đi thực tập ở trong viện dưỡng lão thì em bắt buộc phải nói, thì em thấy là em học ở trong quá trình em đi thực tập nhiều hơn là trong quá trình em học ở trường. Bây giờ cái quan trọng thêm cái nữa là thuyết trình thì cần là giống như là xây dựng cái vốn xây dựng của mình thêm nữa là ổn rồi, là cứ cho mình cái vốn xây dựng nhiều xíu, cứ lấy cuốn sách bây giờ hồi xưa cũng vậy thôi, lấy sách đọc hiểu kệ nó, cứ đọc biết cái mặt chữ rồi là ổn, nếu mà có kế hoạch mà giống ở lại Phần Lan lâu dài vậy thôi. Còn nếu mà thuyết trình mà học cái trường cấp trường đại học thì là giống là visa A rồi, là anh cũng là visa A luôn rồi, cũng 3 năm rưỡi nó có 3 năm rưỡi thì giống như là ổn định cuộc sống mình lại thôi. Anh có định học tiếng Phần Lan xong rồi đi học nghề gì không? Thì cũng dự định là sẽ đi học nghề đó. Rồi. Thì học nghề, hoặc là nếu mà anh trước đó anh có bằng đại học ở Phần Lan ở Việt Nam á, thì anh có thể là chuyển đổi cái bằng đại học của anh qua bên Phần Lan để được giống là chứng nhận, giống là công nhận lại với bên Phần Lan để làm đúng cái ngành nghề của mình muốn, nhưng mà đúng ngành nghề của mình mà tiếng Phần Lan mà thiếu thì nó cũng hơi khó. Rồi vậy thôi, vậy cảm ơn giống như là Tuyết Trinh và Duy Khôi nha, rồi hy vọng là giống như mình sẽ gặp lại giống như là một lần nữa, thì cái Facebook thì sẽ tìm trên Facebook là Trung Tạ đó, thì nếu mà anh chị hoặc là Duy Khôi muốn kết nối thì kết nối bên Trung Tạ vậy thôi, rồi có cái nhóm mà giống ở dưới với tìm hiểu Phần Lan với Trung Tạ đó, thì cập nhật thông tin trên đó thôi, có những cái buổi giống vậy thì sẽ giống như là cập nhật lên trên đó, rồi anh em mình gặp tiếp. Vậy thôi ha. Dạ ok, bye bye. Dạ. Cảm ơn. Kiitos päivästä. Kiitos. Joo, kiitos. Moi. Moi.